Nyt on taas nämä heinätyöt täällä tehty ja se on kovaa tää tämmönen pienviljelijän elämä. No elukatkin ne täytyy aina talvisin ruokkia ja tätä heinää täytyy kerätä varastoon sitä varten. Joo, täällä on täällä tää reuna, niin tää on tullut paremmin kuin mä ajattelin. Siitä ei tarvi nyt leikata ollenkaan nurmikkoakaan. Siinä on jotain noita tommosia tullut. Mä en tiedä mitä ne on. Onko ne valkovuokkoja vai sinivuokkoja, mitä ne lienee olla. Tossa olisi vähän vielä tuolla trimmerillä pitäisi ajaa. Tossa kasvaa varmaan, en tiedä mitä toikaan on. Joo, mä en näitä tunnista tämmösiä. Tossa on, onko noi orvokkeja vai mitä noi on? Onko ne apiloita? Apilankukkia? En tiedä. Toi on muuten, onko toi pinaattia kasvaa tossa? Ne on kaikki tullut tänne ihan itsestään. Tässä kohti on tämmösiä, mä luulen, että tähän tulee puolukoita syksyllä. Pääsee puolukoita poimimaan ja mä en tiedä, onko täällä yhtään mansikka pensasta. Mä en tunne, täällä on, nää on ihan niin kuin nää olisi punajuuria. Tulisi punajuoria tuolta, kun vetää tommosen. En tiedä, antaa nyt kasvaa, ne ei varmaan vielä ole valmiina. Ja täältähän tätä ei mennä leikkaamaan, koska tää ei ole mun puolta tää viimeinen 2 metriä tässä. Täällä on neilikoita. Joo, neilikoita kasvaa hyvin. Tää saa olla ihan tässä luonnon tilassa, että raja menee suunnilleen tossa, missä mä oon leikannut se. Nyt on parempi lähteä sisään, täällä on niin kuuma, tai ei ole niin kuuma kuin on ollut, nyt on ehkä 25-26 astetta. Mutta ei ole niin hiostava, tuo aurinko on kyllä kuuma kuin se. Tässä ei ole yhtään varjoa, niin. Joo, mutta nyt on nämä peltotyöt on tehty tältä päivältä. Aika hyvin, täällä oli just se 25-26 astetta, eikä ole semmoinen kostea ilma, niin. Se oli joo, tää on paljon mukavampi tämmönen, vaikka auringossa on tossa kuuma. Joo, mä pistän ilmastoinnin päälle ja rupeen kattelemaan jotain syömistä tässä.